No niin, morjesta, morjesta, ilmoitusasiaa, eli 25.9. kello 14 olisi sitten mielenosoitus, mikä lähtee tuossa kuvaamaan, ja mä laitan tonne alas linkin, siinä on striimilinkki, mistä mä aloitan striimit sitten, varmaan vähän ennen kello 14 aloitellaan striimit jo, että testaillaan kaikki kuntoon, ja tervetuloa tosiaan seuraamaan sitten tulevaa miekkaristriimiä, niin että siinä lukeekin nämä, mitä on puhujia ja varmaan maasti tulee lisäpuhujia, ettei ole kaikki tossa, mutta siinä on muutamat sitten, niin että nähdään sitten taas Helsingissä. Tulee YouTube-kanavalle, Tonsan kanavalle sitten nämä striimit sitten lauantaina ja näin. Tällaista asiaa, että kaikille että tiedoksi, että tuleva miekkaristriimi ja jakakaa kavereille ja tulkaa seuraamaan sitä striimiä Helsingissä alkoilleen sitten lauantaina. Ei tässä muuta, että katsellaan sitten lauantaina. Morjens!